Saarinen, moottoripyöräilyn ensimmäinen suomalainen maailmanmestari, on tänään kuollut Monzassa, Italiassa. Suomalainen ralliautoilija Henri Toivonen on kuollut. Toivonen kuoli hänen autonsa sytyttyä ulosajon jälkeen tuleen Korsikan rallissa 18 rikoskokeella. Mika Häkkinen on ajanut ulos ja mitä on tapahtunut? Tuletko ajamaan toista McLarenia Melbournen avauskilpailussa? Ihan varmasti. Ihan varmasti. Minkälainen oli fiilis siinä vaiheessa, kun kuulit, että Schumacher on ulkona? Mä pystyn melkein lauleskelemaan siinä.